Tervetuloa vaan uudelle Tommi Maailmalla videolla ja tässä videolla ollaan Oulussa. Mun ensimmäinen kokonainen päivä. Päivä nyt Oulussa, kun saapuin tänne eilettäin iltapäivällä. Ja mitäs tässä suoraan tuli tämmönen flunssa, kuten äänestä ehkä vähän kuuluu. Mut se johtuu siitä, kun koneessa oli joku yskiä mun vieressä, niin siis koko 13 tuntia yski siinä. Niin sittenhän se tarttui tietenkin. Ja kyllä mä aavistin, että koneessa jo tuntui vähän, että nyt on mullakin sitten tämä sama. Niin tänään olisi ollut sitten semmonen koodikorneri, missä vibe-koodataan. Niin sitten heräsi ajoissa ja niin edespäin, mutta en mä sitten viitti mennä sinne, kun mä tartutan nämä muut ihmiset ja ken tietää, onko ne joitakin vaikka työelämässä ja niin edespäin, että kuinka kalliiksi tulee niille yhteiskunnalle, kun mä tartun niin flunssa sitten, niin mä ajattelin, että mä jäin suosiolla pois tämä aamusessiosta. Mutta niin, mä hoksasin, että oikeastaan tämä ei ollut vapaaehtoinen Ouluun saapuminen, koska mun on pakko tulla tänne nyt. Ja oikeastaan jos mä olisin tullut myöhemmin, mä olisin menettänyt paljon rahaa. Koska Business Oulu ja Oulun ammattikorkea niin antoi mulle niinkö, ne sijoitti rahaa tähän mun yritysideaan. Me ei sano mitään summia, koska en mä halua, että ihmiset niin arvottaa sen idean sen rahamäärän perusteella, mitä ne on aluksi laittanut siihen. Tai tämmöiseen testaukseen antoi jonkun verran. Ja sitten tänään on viimeinen päivä, milloin mun pitää olla siellä paikan päällä. Niin mä menen iltapäivällä sitten sinne henkilökohtaisesti ja katsotaan sitten, että mä tiedän mihin se laitetaan, mulla on laskut valmiina, piti kilpailuttaa muutama yrityksen ja niin edespäin. Mutta joo, hetken päästä lisää. Niin, toivottavasti mä en sanonut äsken, että hype-koodaus, vibe-koodaus on se, niinkö, minkälainen fiilis sulla on, niinkö vibe. Niin se tarkoittaa sitä, että ei tarvitse tehdä koodauksesta yhtään mitään, vaan sanotaan vaan tekoäly agentille. Ja tässä tapauksessa agent tarkoittaa suomennettuna toimijaa, ei niinku agenttia, vaan se on semmonen tekoälytoimija, jolla on valtuudet tehdä sun puolesta muutoksia. Niin se rakentaa kaikki, mitä sä sanot, niin sun puolesta, eikä sun tarvitse tietää, mitä siellä tapahtuu siellä kannen alla. Niin se on semmonen maailmalle levinnyt koodaustapa, jolla voi rakentaa vaikka mobiiliapplikaatiota, web-sivuja ja tämmöstä ilman mitään tietämystä ohjelmoinnista. Mutta niin tänään oli semmonen tapahtuma, joka on Business Oulu ja ammattikorkea järjestää ilmaiseksi, kelle tahansa saa tulla sinne ja sitten ne opettaa sitä vibe-koodauksesta ihmisille. Jos on mielenkiintoista olla siellä, mutta en halua tartuttaa ihmisiä tähän aasialaiseen flunssaan, niin siksi en mennyt sinne. Sen sijaan hoidan asioita tässä aamupäivällä sillä tavalla, että mulla on tommonen pelikannettava ollut mukana reissussa, jossa lukee, että military grade. Se on tehty niinkö erittäin koviin olosuhteisiin, Asus TUF 15, muistaakseni se. Niin sehän meni sitten hajalle siellä se latuuris tuolla Aasiassa. Niin ei se edes kestänyt sitä vuotta. Eikä hakemassa uuden laturin tuolta verkkokaupasta. Sitten sen jälkeen lounaan kautta Oulun ammattikorkeaa ja hoitamaan asioita ja tämmöistä. Ja mä kerron myöhemmin sitten siitä, että mikä se on se mun business-idea itse asiassa. Mitä nyt kokeillaan sitten täällä Oulun seudulla tässä lähikuukausien aikana. Jos ootte Oulussa, niin Järvikioskia suosittelen. Tässä on tupla porilainen. Niin onhan tällä kokoa. Käsi on tässä näin. Eiköhän tällä nälkällä. Joo, ettepä arvaa missä mä tällä hetkellä istun. En ole nyt missään viirakkomajassa Filippiineillä, vaan on Sepitin toimistossa Oulun Valkeassa. Niin no, mitä me ollaan katsottu? Joo, käytiin tosiaan Tommin kanssa sen liikeideaa vähän tuosta läpi ja katsottiin koodia ja kehitysideoita. Ideoitiin yhdessä, että ihan hyviä ideoita tuli puolia toisiin. Tästä on Tommillakin varmaan hyvä jatkaa nyt tästä ideointia. Joo, kiitos vaan.
asiantuntijamielipiteet. Hyvältä vaikuttaa tällä hetkellä. Idea on ainakin hyvä. Joo. Siitä se lähtee sitten lentoon pikkuinen. Joo, tässä myös Kari antoi hyviä ideoita, että... Ja kiitos lounaasta muuten. Ole hyvä. Joo. Joo, tällaista. Ja sitten myöhemmin kerrotta, mistä on tarkemmin kyse. Niin, eilen tuli oltua tuossa niin sanotussa koodioptimointitilaisuudessa tuolla Sepitillä. Mä kävin tätä Proof of Concept-rahaa, mitä mä sain tuolta Business Oilta, käytin siihen suurimman osa. Ja se oli tosi hyödyllinen ja mä rakensin ohjeiden mukaan uudestaan koko homman eilettäin niinkö ylipuoleksi. Ja siivosin koodia, turhia jämäosuuksia pois, mitä menin tuohon pilottiin laita. Ja jätin vanhaan koodiin nämä fancyt ominaisuudet, mitä nyt ei ole sitten tarvetta tässä eka-versiossa. Mutta nyt on demopäivä täällä Oulussa, täällä startup-yhteisössä. Niin tuolla esitellään semmoisen inkubaattoriohjelman, oliko se inkubaattori, joku tämmönen fancy termi, niin 100 päivää on kehittänyt bisnesideoita, niin mennään katsomaan, että mitä sieltä löytyy. Ja mä varsinkin menen katsomaan, että onko jollakin sama idea. Toivottavasti ei liian montaa ole. Muuten hauskaa, että tässä on niinkö Business Oulun tämmöisiä konttoreita ja sitten on tämmönen kaveri, tuttu varmaan kaikille, samassa rakennuksessa. No niinpä tietenkin. Tää olikin sivupuoli rakennuksesta, niin mä vaan hukasta missä mä oon. Täältä mennään sisään. Jostakin täältä. Sellainen. Center and in many companies right now and also real estate investor and they do many things and travel a lot, big network around. Forwards one step backwards, they might pivot into something completely new. About how much job seeking sucks. Not really. Every year there's 300,000 young people in Finland looking for summer jobs. And every year they get stuck in the same. Hello everybody. We want to present startup in the field of alternative wind energy. We are from Ukraine. I have patent from Ukraine. It's vertical rotor. Generation. The first plastic generation. It's vertical. George said, yeah, I thought so. Yeah, it's technical, so. Kello noin 9 aamulla täällä Oulussa. Ja menossa tänne koululle. En nyt sinänsä opiskelemaan mitään kurssihommia, mutta semmoisen kuin koodikorneri. Business Oulun järjestämä. Startup Oulun järjestämä semmonen Vype-koodaus parituntinen. Se on aina niin mielenkiintoista hommaa, että se Tuomas Jomppana, joka pitää sitä, niin mahtava koodari. Mutta kaunis keli täällä. Kirpeä pakkassää, -3. Mikäs tässä? Heräilen pikkuhiljaa. Hyvää huomenta vaan kaikille. Kello on 7 aamulla ja ollaan täällä Oulun keskustassa. Tässä on vissiin joulutori tullut. On joulukuu. Tässä on tää kauppakeskus Valkea. Mä oon menossa tuonne teknologia... Mikä se on? Teknologiatalo. Teknopolis. Siellä on tämmönen startup-aamiaistapahtuma, missä on niin mielenkiintoiset puhujat. Muun muassa Ouran joku suunnitteludirektori. Niin on pakko mennä siellä sinne ja ilmanen aamiainen paikan päällä. Kahvit ja tämmöset. 2,5 tunnin Oulun Innovaatio Allianssin tekemä tapahtuma, niin semmonen esittely. Ja mullahan on näitä ideoita, mistä mä en ole ehkä kertonut muistaakseni millään video vielä, mutta
on tällaisia niin prototyyppejä. Esimerkiksi mulla on ohjelmista valmiina semmoisen niin droonihavaintolaitteistoa, mikä nyt tällä hetkellä vasta havaitsee niin auton avaimet. Mutta periaate toimii, kun mulla ei ole rahaa siihen korkeataajuiseen antenniin. Se maksaa tai ei ollut 100 euroa ylimääräistä, niin. Mutta se toimii se ohjelmisto ja toimii silläkin kulma. Tai ainakin mun avustajan mukaan. Niiden koeavustaja. Niin. So this is the part 1 of my minimal viable product version of my thingy what I'm developing by myself. This is the only antenna I have working at the moment, but it's enough for this test. So first refresh, then set the frequency to my car keys frequency and start. And once I push the car key, ching. Let's wait until that dot goes away. In 15 seconds time it should go okay. And now again. Dong. Again, whenever I push the car key button, there's something happening here. The closer I put the antenna, the stronger the signal, the radio signal. Yay! I was so happy I got this to work today. Next phase, I buy antenna that picks up the frequencies in a higher frequencies like gigahertz, up to 6 gigahertz. Niin siellä semmonen Oulun ammattikorkeakoulussa on kuulemma yksi Suomen tämmöisistä kovimmista drooniasiantuntijayksiköistä. Niin siellä on myös niitten koju. Niin ootan mielenkiinnolla, että ensinnäkin oli siistiä nähdä, että se on olemassa semmoinen paikka Suomessa tai Oulussa, samassa koulussa missä mä käyn. Ja paljon oli työntekijöitäkin siinä. Kaikkea maanviljelykseen liittyen drooniteknologiaa ja arktiseen ja Venäjän uhkaa ja tämmöstä, niin jos jossain vaiheessa saisi rakennettua oikein semmoisen prototyyppi siitä mun ideasta, niin semmonen drooni havaintolaitteisto siviilikäyttöön. Mutta niin sanottu kaksoistoimilaite. Eli se toimii myös sotilaskäyttöön, kun sitä pitää vaan laittaa jammingit päälle, niin sillä voi sitä häiritä myös. Mutta mä veen vaan rennolla fiiliksellä sinne katsomaan, mitä tapahtuu ja kuuntelemaan, mitä ihmisillä on sanottavaa. Ja nyt on semmoista -14 pakkasta täällä Oulussa, tämmönen kirpeä pakkassa ja mulla itse asiassa sormet jääty, kun me pidetään kameraa tässä, niin katsotaanpa hetken päästä uudestaan. Mä katsotaan, minkälaista klippiä sieltä saa, jos saa ollenkaan. Jaa, se onkin just sama paikka, missä oli se demopäivä, startup-demopäivä. Täällä valmistellaan vielä vähän aamupalaa. pelejä. Se on kavereiden kanssa virtuaalisesti pörssiin. Sitten on joku valmiina myös digitaalisoon. Mutta nyt minä olen tämmöisen valmentajakoulutus ja se ei ole peliä. Mä kerron tälle tarinaa insinööreistä. 900-luvulla, jos haluaa saada aikaisemmin jotakin isoa, tarvitsee vaan insinööriä. Niille antoi joku homma ja ne alkoi tuskaamaan sitä ja lopulta se oli jotain valmista. Sitten lähtiin vähän ajaa sen eteenpäin. Toimitusjohtaja. Yksinkertaisuudessaan Annikare tekee tuotantoeläinten Oulun. Eli seuraamalla digitaalisesti eläinten hyvinvointia, nimenomaan tuotantoeläinten hyvinvointia paremmin, voidaan parantaa niiden tuottavuutta ja tehdä nykyistä karjakasvatuksesta tehokkaampaa. No niin, hei kaikille, kiitos että pääsin tänne puhumaan ja jakamaan mun tarinaa opiskelijasta kasvuyrittäjäksi.
Mun nimi on tosiaan Petra Porkkanalo ja olen Menoxin perustaja ja toimitusjohtaja. Englanniksi puhe. So my name is Marco Sumilato. I'm a Canadian Finn. So I grew up in Toronto, Canada. Moved to Finland in 2000. Oulu in 2002. And my background is primarily in the wellness health space. 20 years in product management. Primarily at Polar here in Oulu. I used to do theater acting for 10 years, and that means you move around a lot with your body. So I'm always terrified when I have a microphone. That's the problem, right? For the past 6 years, I've worked as director of product at Fora, designing the software experiences for Gen 3, Gen 4, ceramics. And then the last 2 years, I've focused mainly on the AI initiatives of the company. So how do we use AI to serve our customers, but also to build services inside the company so that we can build things faster. Outside of that, I also do consulting through Boyaworks, and I run a co-working space here downtown in Oulu. And on my free time, I also do video games through Halls 89. So we just released our first video game, full-length video game, Split Town, this fall. But today, I'm going to be here talking to you about sort of a provocative idea. As a fellow builder, Kiitos kaikille yleisön jäsenille, kun olette päässeet tänään Teknopolikselle paikalle. Tapahtuma ei suinkaan pääty vielä tähän. Nyt meillä on mukavasti aikaa kello 10.30 asti kiertää teidän selän takana olevia strändejä ja verkostoitua vapaasti. Startup Oulun toimijoiden lisäksi. No se oli sellainen tapahtuma. Pientä klippiä sai otettua. Mutta täällä on kello nyt 11 jo aamupäivällä ja ei täällä tän aurinkoisempaa kyllä ole. Ei tarvitse aurinkolaseja niin kuin Filippiineillä tarvitsisi. Joo. Hyvä säästövinkki muuten, jos olette menossa tuonne Aasian maihin, niin täällä Oulussa maksaa hiustenleikkuun tommosen 3,40 miehille. Niin esimerkiksi Filippiineillä se on euron. Eli täällä noin 35-40 kertaa kalliimpaa leikata hiukset, niin siinä säästää jo aika paljon, kun että se hiusten leikkuu sinne Filippiineille tai Thaimaassa. No huomenna taas kaikille uusi päivä täällä Suomessa kellossa ja nyt on erilainen katumaasturi käytössä täällä Suomen reissulla. Ihan soiva peli. Ei muuta kohti koodikorneria näin aamutuimaa ja tää liittyy tähän mun koodausprojekteihin ja muihin, että rakentelen systeemiä siellä mentorin ohella. Saan ideoita. Tässä joulukuun 23. päivä, niin tässä on maailman paras ravintola mulle oikeastaan. Ainakin kebabliha, Trojan kebabbi. Emänä erikoinen, suurina lähti mukaan. Näytän hetken päästä, miltä se näyttää. Ja tällainen emänän erikoinen 300 grammaa lihaa. Ai. Tämän takia kannattaa ihan Ouluun asti tulla. Jarrille muuten suositus. Jussin de Philippines, pysähdy Trojan kebabissa. 1 month later. Okei, tervetuloa. Tosiaan kuukausi kulunut nytten tuosta viimeisestä videonpätkästä. Ja miksi kuukausi? No, sen verran on aikaa pitänyt kuluttaa, että sain tuon sovelluksen loppuun tehtyä semmoisen pilottikuntoon. Ihan pikkusta viilausta vaille valmis. Niin mistä mä oon tässä niinkö pölissy, että joku startup-sovellus, niin sehän on keikkadiili.fi. Keikkadiili.fi. Joten, mä kerron, että mistä siinä on kyse. Se on ennenkin paikallinen keikkatyön välitysalusta, jossa työt ja tekijät kohtaavat nopeasti ja joustavasti. Myös alaikäiset 15 ikävuodesta voi aloittaa etsimään keikkoja siellä. Sovelluksen ydin on jalustalla oleva hinnan neuvottelu. Eli asiakas ja tekijä sopivat hinnan tarjouksilla ja vastatarjouksilla ilman välikäsiä. Tällaista ei ole. Tämmöistä chatti-tarjouspalvelua ei ole tiedäkseni Suomessa tällä hetkellä
ja haluan tuoda sen tänne. Eli asiakas voi lähettää suoran privaattitarjouksen yhdelle tekijälle tai ryhmätarjouksen enintään 3 tekijälle samasta keikasta. Ja se nopeuttaa sopimista, mutta pitää neuvottelun hallittavana, koska ei ole liikaa näitä. Jos lähettäisiin vaikka 10 tekijälle saman tarjoukseen, niin siinä olisi aika monta 9 pettynyttä tekijää sitten, että ei saa sitä. Niin ajattelin, että 3. 3 voi lähettää ja sitten siinä on suurempi todennäköisyys saada se keikka, jos haluaa hajauttaa sitä. Ja kaikki keskustelu, jos sopiminen tapahtuu siinä alustalla, eli sovelluksessa, niin chatissa. Turvallisesti. Ei tarvitse edes jakaa puhelinnumeroa välttämättä. Ja nämä keikathan löytyvät sijaintihaulla ja mukana myös alaikäisille sopivia keikkoja. Ja sitten lisäisin muutama tekoälyominaisuuden siihen, että voi täyttää näitä keikkailmoituksia niin tekoälyllä. Että se nopeuttaa sitä keikan luomista. Sitten voi hakea myös tekoälyn kautta niin noita tekijöitä tiettyyn keikkaan, vaikka lumitöihin tai ostoksen kantamiseen tai kauppakassin tuomiseen tai kotisiivoukseen tai paketin tuomiseen. Niin lyhyesti niin keikkadiili yhdistää paikalliset ihmiset ja pienet työt. Silleen turvallisesti, nopeasti ja reilulla tavalla. Tällä hetkellä tämä alusta ei ota ollenkaan maksuja. Tulevaisuudessa tulee tietenkin jotakin maksuja, että se pysyy pystyssä. Ja niin edespäin. Ja mainospaikkoja yrityksille, varsinkin näille varsinkin näille kevytyrittäjäpalveluille tulee sitä mainospaikkoja. Pilotti alkaa nytten ihan muutaman päivän päästä tällä viikolla. Nyt on perjantai-aamu. Niin tänä viikonloppuna pilotti, joo. Sanotaan, että lauantaina, mutta sille tosiaan keikkadiili.fi, niin voitte voi siihen ilmoittautua nyt ja voi kirjautua sisään ja luoda tiliä. Käyttää alustaa. Mutta mä en ole mainostanut, tai ensimmäinen kerta kun vaan mainostan tätä, niin siellä ei ole vielä hirveästi porukkaa muuta kuin Tampereen mies on ensimmäinen, joka pääsi kirjautumaan, kun mä laitoin sille viestiä, että käypä nyt käyt kirjautumassa sinne sisälle. Niin saat olla kunnia olla ensimmäinen, joka saa olla ensimmäinen oikea käyttäjä siellä. Niin Tampereen mies on ensimmäinen oikea käyttäjä, että sä mun pitkään hinkkaamisen jälkeen luomassa SaaS-alustassa Software as a Service. Niin mä uskallan niin sanoa tässä, että voitte käydä kirjautumassa ja käyttää. Ja tämä on pilotti, niin siinä on onbukeja ihan varmasti. Mä oon kaikista pahimmat ottanut pois ja hinkannut ulkoasua ja kaikkea käytettävyyttä ja kännykkää erinäköistä kuin desktop-näytölle ja tässä älytön homma siis tämmöisä, kun tekee kaiken itse ja varsinkaan kun ei ole varaa palkata ketään. Ja ootan, että pilotsia tulee käyttäjiä tätä kautta. Laita vielä kerro enemmän että YouTubessa vähän tästä hommasta, että saisi vähän ryminää, että ihmiset liittyisi tähän alustalle ja ei tarvitse enää käyttää sitä Facebookin marketplacea, niin kuin esimerkiksi tämmöisten kotiparturoinnin tai pihatöiden tekijöiden etsimiseen tai sitten autorenkaiden vaihtoon tai sitten tässä on aika paljon kategorioita, mitä siihen voi laittaa, mutta se pilotsia mulla on tällä hetkellä 4 kategoriaa, mutta mä varmaan lisää siihen enemmän, pari lisää. Siinä on siivous, muutto, pihahommat ja sitten, mikä siinä nyt olikaan? Siivous, muutto, pihahommat ja no katsotaanpa tästä. Mikäs siinä olikaan se? Aina välillä pätkiikö Eli tässä etusivu, niin etsii tekijää ja siitä tänne näin, niin
kotipalvelut. Siinä niinkö, no siivoushommat siinä sisällä. Kotipalvelut, pihatyöt ja ulkotyöt, kuljetus ja muutto ja hoivapalvelut. Joo. Mä vähän säädän noita kategorioita, mä voin niitä ihan niin vapaasti. Lisäällä pitää tietenkin laittaa aina tietokantakuntoja ja niin edespäin. Joo, kotipalveluissa on nämä siivoushommat, vähän yksityiskohtaisempia alakategorioita siinä. Nämä ihan demokeikkoja, mä poistan näitä tästä. Ja sitten piha- ja ulkotyöt, niin lumenluontia, talvityöt, kuljetus ja muutto, niin muuttoapu- ja kuljetuspalvelut, tarkoittaen autoa ja kantaminen. Hoivapalvelut, no ehkä tuo nimien voisi muuttaa vähän semmoiseksi avustaminen tai joksikin avustajapalvelut tai tämmöistä. Kauppa-apua, ostosen kantoa. No, apteekkiasiointia, no käsitavarta ainakin apteekista. Pakettien noutoa ja kevyiden järjestelyapua. Että tossa on kategorioita ja Tässä on 2 profiilia. Tässä on tekijän profiili, jossa etsitään keikkoja, ja sitten on asiakkaan profiili, missä taas luodaan keikkoja. Niin. Kannattaa mennä mobiililla itse tonne tai tietokoneella ihan miten vaan niin selailemaan ja katsomaan, että miten se toimii se sovellus. Ja mun mielestä se on aika hyvä nyt, että itse on tyytyväinen siihen ulkoasuun ja tuohon toiminnallisuuteen, että se on sujuva. Mutta siinä varmasti tulee virheitä se pilotissa, että sen takia tämä täytyy tehdä oikeiden käyttäjien kanssa, että tulee nämä kriittisimmät virheet sitten korjattua ennen kuin se julkaisee tuonne maailmalle maksuominaisuuksien kanssa, että siihen tulee tämmöinen sovelluksen sisäinen maksu, niin kuin on näissä ruokalähettipalveluissa, että se maksetaan sinne ja sitten kun on homma tehty, niin se vapauttaa se maksusta. Tämmöistä. Mutta asiasta toiseen, niin tuo oli se, mistä mä oon nyt koko videon alusta pitänyt niin jännityksessä, että mikä se on se idea, niin tuo on se idea. Ja toivottavasti se menestyy. Että mä oon sitä tässä viime keväästä asti niin ideoinut ja nyt vihdoin saanut. Sanoisin, että siitä maaliskuusta asti, 9 kuukautta. Mä oon tehnyt ainakin 6 täysin alusta tämän koko systeemin. Ja se ei ole mikään pieni homma silleen. Mutta tykkään ja koko ajan tullut parempia. Nyt tää on se, minkä mä laitan maailmalle ulos. Mutta mitä? Mä laitan muistiin tässä vähän, että mä voisin kertoa jostakin muusta. Niin. Jussi in the Philippines. Terve Jussi. Niin, Jussi on minun mun ohi seuraajissa. Silloin kun Jussi tuli käymään täällä Oulussa, niin mä sanoin sille, että no kyllä sä kohta siitä vilahat ohi seuraajissa, kun on niin suosittuja videoita, niin Jussi sanoi, että mä oon mennyt jo. Mä että voihan. Se oli jo vilahtanut ohi ja nyt sillä ottaa 30 enemmän ainakin. Mutta joo, pitää tehdä lisää videoita. Mulla on julkaisutahti ollut niin harva nyt, että ei se ole siitä Jussilla hyviä videoita, niin se on vilahtanut ohi. Se on siitä vaan takavasemmalta. Saat. Ja nyt se on Filippiinillä, että nyt tulee kattelut. Mutta mitäs sä muuta, niin mä oon edelleen sinne Koreaan menossa. Mulla on nyt vähän 50-50, kun se viisumi on vähän hankala hoitaa täällä, kun mä asun Oulussa ja sitten pitää käydä Helsingissä mutka. Ja sen kestää kuukausi siinä viisumissa, niin se on vähän silleen, että jos se passi pitää olla siellä kuukauden siellä Korean suurlähetystössä Helsingissä, niin en mä sitten sinne mene, kun mun pitää olla jo Filippiineillä tosi mielellään niin paljon aikaisemmin. Niin. Mutta nyt on semmoinen kutina ja lähetin sähköpostia lähetystöön, johon ei vielä vastattu, että ehkä se passin saa ottaa, kun käy siellä tapaamisessa, ottaa mukaan ja sitten se on elektronisesti se maahantulo, the Grand Visa Notice. Toivottavasti näin, niin sitten pääsee menemään sinne 4 kuukaudeksi Koreaan sitten opiskelemaan.
kansainvälistä taloutta ja tämmöistä. En mä mitään ohjelmointia siellä opiskele, kun Korean kulttuuria ja sitten kansainvälistä taloutta, semmoista ei tarvitse hirveästi nörtteillä, että voi ottaa vähän rennommin siellä ja sitten nauttia sitä Koreasta. Joo. Eli noin 3 viikkoa ehkä tästä, ehkä kuukausi enintään, niin on siellä Filippiineillä. Näin tosi aika varmasti. Ja itse asiassa muuten, että muistakaa kommentoida, tykätä näistä videoista ja sitten jakaa. Mutta siis kommentit ilahduttaa aina. Tykkääminen auttaa, että se leviää YouTubeensa ja sitten liittykää seuraajaksi. Tai sitten jäseniksi. Seuraajaksi liittyminen ei maksa mitään eikä myöskään peukuttaminen. Että kiitos videon katselusta ja pidemmittä puheitta, niin muistakaa liittyä keikkadiili.fi pilottikäyttäjäksi. Saatte Oulu-pilotti-patchin ja niin alkaa käyttämään tämä palvelua. Niin, ja unohdin lisätä tähän, että tämä pilotti on ainoastaan Oulun seudulla nyt. Voi tietenkin liittyä palveluun jo niin tutkiskelumielessä, mutta mä oon kaikki kartat ja sijainnit laittanut niin Ouluun, koska hyvä eka valloittaa yksi kaupunki ja sitten jatkaa siitä toisiin. Ja sitten hyvä, että tämmöinen testikerta on niin semmoisessa rajatussa ympäristössä, niin sen takia Oulu vain, tai Suur-Oulu. Että kaikki liittykää vaan mukaan ja niin edes. Ensi kertaa, moro.